laillisesti josta. Antaako sun äiti luvan? Joo. Ei oo. Hyvä äiti säännä syödä 30. Painaa iskä henkkareet keiken. 3 jätkä ampuu kaikki samaan aikaan. Ei, miksi ostit AK? Mä karkuun. Koska midistä? Tähän näin. No bank crushiin nyt vaan. Arkista B:lle. Easy as fuck. Mikä teva mä voitais. Ota easy väkeen. Täällä ei arkissa oo ketään. Arkki. Siellä olikin muuten joku arkilla. Täällä ollaan. Läpylä näin on. Vaan nyt näpylä niin, ettei jää vikoksi. Mulla on A-pläni. Jaa. Ja siis missä me ollaan? Eikö Anna mulle esi. Onko se on siis B-saitilla? Meni varmaan banaanille. Ei, se on vieläkin B-saitilla. Täppäs nyt hakee se ees. Mä tapaan kaikki kanat. Onko se mukaan vielä sillä pelvää? Onko se Aalla jo? Se on varmaan säkkien takana siellä. Siinä. Ai jumalauta, sun on vittu paskaboksin takaa. Missä? Joo. Paskaboksin takaa, älä pikkaa. Tulee ylös. Niitä paskapot. Lähdetään nyt. Meillä on tää rahatilanne muutenkin vähän. Ja Kunnon vittu mä en tarvi mitään sänkyä, koska mä pelaan ne kaikki yöt. Nukkut vessassa. Siinä pöntöönpäin. Ei kato, siinä on se pönttö siinä tietokoneen vieressä, ei tarvitse nousta ikinä. Joo, Se kun mä jääkaappi, istun kato se. vessalla, kun Mutta se on aika hyvä, hei mieti nyt. Ei tarvitse nousta ollenkaan. otin se Simpson-jakso, kun se Homer tekee se nojatuoli joka vessa. Marge ei ihan tykännyt. Mieti kuin hyvä se muuten ois, oikeesti. Ei tarvitse nousta paskalle tai Sitten mä katsoin telkkaria ja käyn vessassa samaan aikaan. Niitten Oscar.